Noniin, mä tein nyt mun äidille pränkin. Olen täällä autossa ja tässä on kuskina Hessu koira. Ja kyydissä Minni. Nyt mä odotan, että äiti tulee ja katso sen reaktion tässä videolla. Katsotaan koska se tulee. Siinä on kuski odottamassa valmiina reippaana. Lähtöä turvavyökin laitettu ja kaikki. Joo. Näin. Noniin. Nyt mun äiti tulee. Ja mä avaan oven sille. Takaoven. Nyt se pääsee tänne kyytiin. Ja äidillä on paikka takana. Ei oo mun kaikki vaatteet. Voi voi. Kiitti.